Seitsemännen luokan oppikirjan 18. luku, ensimmäinen maailmansota, toinen osa, taistelut. Väliotsikko, länsirintama. Saksan ongelma sodan alussa oli, että se joutui jakamaan armeijansa kahteen suuntaan, länsirintamalla Ranskan suuntaan ja itärintamalla Venäjän suuntaan. Saksan suunnitelmana oli keskittää armeijansa päävoimat länteen, lyödä Ranska nopeasti ja siirtää sitten armeijansa pääosa itään. Loppukesällä 1914 näyttikin siltä, että Saksan yllätyshyökkäys Belgian läpi johtaisi Ranskan nopeaan kukistumiseen. Tässä auttoivat huomattavasti Ranskan epäonnistuneet hyökkäykset Saksan vastaisella rajalla, jotka vaativat valtavia uhreja ja söivät armeijan moraalia. Kuitenkin syyskuussa 1914 kävi ilmi, että Saksan suunnitelma sittenkin epäonnistui. Hyökkäävät joukot olivat hieman liian heikot lyödäkseen sekä Belgian että Ranskan armeijan ja Iso-Britannian lähettämät pienehköt apuvoimat. Hyökkäyksen pysähdyttyä Pariisin liepeillä Marnejoelle seurasi armeijoiden kilpajuoksu Englannin kanaalille. Sen seurauksena syntynyt rintamalinja vakiintui paikalleen ja alkoi asemasota, jonka aikana rintamat eivät juurikaan liikkuneet. Siinä missä ennen sotaa oli haaveltu ratsuväen uljaista rynnäköistä, asemasodan valtiot olivat lapio ja piikkilanka sekä tykit ja konekiväärit. Nopeista sotaliikkeistä siirryttiin kulutussotaan, jossa pyrittiin kuluttamaan pois vastustajan miesvoima ja taisteluvälineet. Teollisuuden tuotantomäärät ja rautateiden kuljetuskyky ratkaisivat taistelut, eivät sotilaat. Vuosina 1915-1917 länsirintamalla nähtiin valtavia materiaalitaisteluita, joissa vastustajan niskaan kaadettiin ennennäkemättömiä määriä tykinkranaatteja, kiväärinpatrunoita ja miehiä. Taistelun aloitti yleensä tykistökeskitys, joka saattoi kestää jopa toista viikkoa. Tykkitulen päättyessä sotilaat lähtivät hyökkäämään, vain tullakseen hengissä säilyneiden puolustajien konekiväärien teurastamiksi. Koska ensimmäinen hyökkäys epäonnistui, ammuttiin tykeillä uudelleen ja lähetettiin jälleen hyökkäysaalto matkaan. Kun puolustajan oli lopulta pakko vetäytyä, valtasi hyökkäjä tyhjäksi jääneet asemat. Tämän jälkeen puolustaja ampui omalla tykistöllä hyökkäjän niskaan ja pyrki valloittamaan menettämänsä asemat takaisin. Tätä jatkui ja jatkui, kunnes lopulta mieshukka oli niin suuri, ettei hyökkäystä voitu enää jatkaa. Tällaisia hyökkäyksiä tekivät lähinnä ympärysvallat. Tunnettuja taisteluita olivat esimerkiksi Somme, Ypres ja Verdun. Sekä Sommessa että Verdunissa asemat olivat taistelun päättyessä käytännössä siinä, missä olivat olleet taistelun alkaessa. Aivan kuin asemasota ei olisi ollut muutenkin kyllin kauhea, uudet aseet tekivät siitä vieläkin kamalampaa. Taistelukaasuja, kuten kloorikaasua, sinappikaasua ja fosgeenia, käytettiin molemmin puolin. Ne tukehduttivat, sokaisivat tai polttivat kaikki, jotka niille altistuivat. Kaasunaamarit tietenkin suojasivat, mutta aina pyrittiin kehittämään uusia kaasuja, joihin vanhat naamarit eivät tepsineet. Liekinheittimillä voitiin polttaa bunkkerien puolustajat, joita muuten ei saatu tapettua. Panssarivaunujen teräskuorten ajateltiin suojaavan niin, että voitaisiin murtaa vastustajan asemat. Ongelmana vain oli ensimmäisten vaunujen kömpelyys, viestivälineiden puute ja se, ettei vaunuja osattu hyödyntää kunnolla. Lentokoneet muuttuivat sodan aikana pilkatuista tiedusteluvälineistä pelätyiksi ja kunnioitetuiksi hävittäjiksi, pommikoneiksi ja rynnäkkökoneiksi. Väliotsikko. Sota merellä ja itärintamalla. Ennen sotaa käyty kilpailu taistelulaivojen lukumäärästä ja koosta osoittautui sodan sytyttyä turhaksi. Iso-Britannian laivasto katkaisi Saksan meriliikenteen Englannin ja Norjan välisellä sululla. Saksan laivasto ei ollut riittävän suuri kyetäkseen tai uskaltaakseen murtaa sulkua. Skagerrakin meritaistelu oli ainoa suurempi taistelu laivastojen välillä ja sekin jäi ratkaisemattomaksi. Suurempi merkitys oli Saksan saarrolla, joka johti pian raaka-ainepulaan teollisuudessa ja ruokapulaan siviiliväestön keskuudessa. Vastineeksi tästä Saksa otti laajamittaiseen käyttöön uutena alustyyppinä sukellusveneen, jotka pyrkivät upottamaan mahdollisimman paljon Englantiin matkalla olevia rahtilaivoja. Näin teollisuus myös Brittein saarilla kohtasi vaikeuksia. Itärintamalla sota muodostui toisenlaiseksi. Alkuvaiheessa näytti siltä, että saksalaiset onnistuivat sittenkin keskittämään armeijansa riittävän nopeasti heikompaa saksalaista puolustusta vastaan. Venäjän armeija eteni Saksan alueelle ja saksalaiset joutuivat siirtämään lännestä lisävoimia itään.
Pian kuitenkin Saksaan edenneet Venäjän armeijan osat tuhottiin kuuluisassa Tannenbergin taistelussa ja Saksa ryhtyi etenemään Venäjälle. Idässä sota ei jumiutunut asemasodaksi samalla tavalla kuin lännessä, vaan hyökkäykset aaltoilivat laajoilla alueilla vuoden aikojen mukaan. Talvella joukkoja täydennettiin ja varastoja kasattiin seuraavaa hyökkäystä varten, ja kesän koittaessa hyökkäykset lähtivät liikkeelle. Saksan ongelmana idässä oli, että se tarvitsi pääosan armeijastaan lännessä, ja että sen liittolaisen Itävalta-Unkarin armeija oli sekä varustukseltaan että taistelukyvyltään heikompi kuin Saksan. Itävalta-Unkari kykeni murskaamaan pienen Serbian, mutta monikansallisen imperiumin sotilaat eivät olleet järin innokkaita kuolemaan keisarin puolesta vahvaa Venäjää vastaan taisteltaessa. Nälän ja sisäisten levottomuuksien repimä Venäjä joutui tekemään rauhan Saksan kanssa alkuvuonna 1918. Näin Saksa sai vapaat kädet länsirintaman tilanteen ratkaisemiseen. Asialla olikin kiire, sillä Saksan tuli voittaa sotaa mahdollisimman nopeasti. Ensinnäkään Saksa ei kestäisi sotaa enää kauaa. Vaikka ympärysvallat menettivät länsirintaman taistelussa enemmän miehiä kuin saksalaiset, ne myös kestivät tappioita paremmin. Niiden asukasluku yhteenlaskettuna oli suurempi, etenkin kun ne pystyivät tuomaan siirtomaistaan sotilaita kuolemaan toivottomissa hyökkäyksissä. Lisäksi Saksalla oli elintarvikkeista ja teollisuuden raaka-aineista huutava pula, ja siviiliväestö kaupungeissa kärsi jo aliravitsemuksesta. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. YouTube-videossa näkyy rintamalinjojen siirtyminen ensimmäisen maailmansodan jokaisena päivänä. Lähde. YouTube. Emperor Tiger Star. Kuva 2. Vasemmalla taisteluhautaverkosto ilmakuvassa. Seuraavassa kuvassa brittisotilaita nukkumassa saksalaisilta vallatussa hyväkuntoisessa taisteluhaudassa. Sitä seuraavassa kuvassa taisteluhautoja kiivaiden taisteluiden ja toistuvien tykistökeskitysten jälkeen. Kuvan oikean reunan kuvassa brittisotilas kahlaa sateiden riivaamissa asemissa. Kuvien lähde Imperial War Museum. Kuva 3. Lieju ja tykistön tuhoamat tiet pysäyttivät hyökkäykset vielä tehokkaammin kuin taistelukausut ja konekiväärit. Taisteluhaudosta vihollista kohti etenevä jalkaväki saattoi joskus jopa kirjaimellisesti hukkua välimaaston mutaan. Avuksi kehitettiin tankit, jotka pääsivät teläketjuilla etenemään vaikeassakin maastossa. Kuitenkin jalkaväki käveli edelleen, joten olosuhteet rajoittivat hyökkäyksiä jatkossakin. Kuvan lähde Imperial War Museum. 18. luvun toinen osa päättyy.